Joo, joo, mutta meillä on mitä... mitä sun mikki? Paranormal Activity Detector. Asylum, level inter... Näitä näette mut. Asylum, level intermediate. This one. Mä lupaan, kolmas kertaa todella sanon, mä en kuole tällä kertaa. Mun pitäis todellakin kuota nää videot aamulla, kun mä vielä osaan puhua. Minä... Pime and Place. Minä pelaan videopelejä. Mä en edes tajunnut, että sä lähetit tohon kansion koodin tohon. Joo, mä olin vähän silleen, että okei, no mä tein lobbyn sitten jo, niin se vaan vastaa mitä ja laittaa siihen vaan oman silleen. Joo, mä en oikein lukenut. You respect me, bruh? Bruh? John Anderson, how old are you? Yläkerras joku tais avata ton hanan. Roger that? Joo. Joo, mä laitin täällä alakerras kanssa, niin maha hukassa täällä. Joo, no musta mä lähtisin ylös. John Anderson, where are you? John Anderson, how old are you? Vittu, mä en löydä täältä vielä enää ulos. Missä päin kaikki menee? Mä olen tätä vaan. Mä en yhtään tiedä, mä menen jossain ihan toisella kulmalla. Mä oon täällä oikein takakulmassa. Hittu, tässä mapis menee niin pahasta sekaisin suunnista. Joo, mä en mulle mitään hajua, missä mä oon. Mä oon menossa alakertaan. Niin siis käsin niinku oikein, että tässä mapissa on vaan kellari ja peruskerros. Mä ainakin oon käsittänyt. Okay. Jos mä löydän tieni ulos täältä, mä oon ihan tyytyväinen. John Anderson, where are you? Kato, moi. Here. Moi. Onks sä tsekannu lämpötiloa vielä alakerrasta? En oo. Mä ajattelin tuo tsekkaa. Onks sun lämpömittari? Ei, mä seuraan sua. Onpa passiivinen ghosti. Housekeeping! Upsi. John Anderson, are you here? Joo, no Anteron poika. Just näin. Tule tänne. Nais löytyy. Nice! Mistä? Aha! Missä? Jotain freezing temperatures. Mutta mä en kyllä yhtä osaa sanoa, että missä me ollaan, mulla on yläkerrassa. Okei, stay put, me jäljäs tullaan pois kellarista. Okay. No, miksi tää nyt nousi näin korkealle? Tässä oli äsken -7. Okei, no tässä pakko sitten olla. Joo, ja tossa avattiin ovi kanssa, tässä on noin hanat avattu kanssa. Täällä on -10 tässä huoneessa. Mis? Tässä vieressä. Täällä. Se avasi just tänne oveen, niin se on varmaan täällä. Ooo, onko nämä tosi kirjaiset? Ei, täällä on lämmin. Eiku, -10. Oho, hui, hui. John Anderson, how old are you? Mä puoliksi toivon, että se ei vastaa. Mun facecami kuolee niinku 2 minuutin kuluttua. No, varmaan tekee lisää kauan kautta. John Anderson, how old are you? Meidän kaikkien sanit on 50. Mä otan ainakin pillereitä. Kaikki voi ottaa yhden pillerin sitten, kun tulee takas auto. EMF level 5. EMF level 5. Oh, nice. Onko? Se on nyt, nyt on miinuksella. Hei, jos otitko sä näistä sinkeistä vielä kuvaa? Otin kuvan. Nice. Onko täällä kukaan yksityisillä? Ei. Täällä. Elias, sinä tuhma poika.
vastaa ainoastaan niille, ketkä on yksin. Okei, hei Elias, viittikö sä lähtee vähän, vähän niinku tonne päin? Niin mä kyselen tässä huoneessa pari kysymystä tältä. Mä lähden tänne suuntaan. Joo, sitä. Hei, so, can I have confirmation on the name? Se on John Anderson ja vastaava yksi olevan. Okei, okay, mä yritän spiritboxia nyt. John Anderson, how old are you? John Anderson, how old are you? Eli jos viittikö mennä vähän kauemmas, niin mä saan ehkä vastata. Joo, mä menen. Mä ajattelin tuolta kyllä vittua. Pysytään vähän kauemmas. John Anderson, are you here? John Anderson, where are you? John Anderson, how old are you? Toi ihan nopeasikka finger. Joo, se ihan sale ei vastaa spiritboxiin. Se niinku henkäs mun korvaa ja mä oon pyydänyt tässä sen kotialueella niinku estää spiritboxin kautta. Joo. Se vastaa. Mä heitin tohon ton kameran. Se on kympissä, se on kympissä. Oh shit. Kuuluuko? Kuuluuko? Se on kympissä. We copy, we copy. Eikö se pitäisi? Face cam saa. See you guys. Kaikki on hengissä. Teemu? Joo, me kai me kaikki ollaan tässä vierekkä. Ah, ok. Nyt taas kympistä. Tää fotokamera valmiiksi tulee ihan just. Oh, aukes ovi, aukes. Sovi aukes, aukes. Mulla on kamera, se on, tulee tosta ihan just. Se aukes tuon oven tosta meidän edestä. Mä menen peiliksi. Ui, sutus! Se on tässä! Ei. Sä et se... Mä en saanut sit. En saanut, se katos niin nopea. Okei, mä sanon eloneksi. John Anderson. Mä veikkaan, et se saattaa olla Phantom, koska se Insta katos, kun sä otit sen kuvan. Mist tota... Mä näin yhtään fingerprintta. Mikä siihen pitäis olla? Mikä Phantomi pitäis? Batman mukaan. Joo, mä tsekkaan. Phantomissa pitää olla Ghost Orbit. Se sopisi tähän profiiliin. No, pitäisikö mun lähteä kattoo se? Plus Phantomit on sellaisia, ne heti katoo, missä on toi. Mä menen takas autoon. Tossa on kamera. Ei vaan ok, jos sä menet, niin mä jää vielä. Oota, mihin suuntaan auto? Auto on niinku kai... Eikö se ole tänne ja sitten niin pitkälle kun pääsee suoraan ja sitten oikealle ja sen pitäisi olla siinä vasemmalla. Roger that! Käydä tässä suoraan. Vielä voisi katsoa ne meidän tehtävät. Mä en ole löytynyt takas autolle vielä. Joo, sitten vaihdat siihen smart stickia painat F. Jengi, mä taisin mennä ympyrän vahingossa. Mä oon kovin pahoillani. Okay, no. Okei, okay, Janes, vittikö sä? Joo, mä voin... Joo, mä... Tuu, sä voit tuon mukaan. Okei, okay, jes. Hetkone. Mun sä oot mennä... on suksistus. Menin väärään lupaan. Pena, oliks se niinku... Eiks ollu niinku... Oliks se... Tänne? Kumpi? Oliks se sit just... Oo. Tää. Mikä niin? Se on tää... Mitä helvettiä? Keulee hajoikaa missään autoa. Ei kun on täällä, täällä. Joo, nyt on täällä. Tässä huoneessa ei oo orbea. Mä itse sanoisin, että se on Phantom, mutta mä luen vielä sen description. Joo, se on joku Phantom tai Banshee. Joo, mut joo, mun mielestä kun joku katto, niin ei näkynyt ainakaan silloin noit fingerprinttejä. Tässä Phantomissa taking a photo of the Phantom will make it temporarily disappear. Joo, se todennäköisesti on Phantom, koska silloin just kun mä otin sen kuvan, niin sit se vaan Insta katos. Mä oon
oon aika varma, että sä et oo sytyttänyt sitä. Jos teillä on vessa smurgi, niin tästä pistää se päälle ja menkää sinne vieressä huoneeseen. Elias, onko sulla tota lighteria lainkaan? Joo, elikkä se on vähän monimutkainen. Ota se smooth sticky kät ja silleen, että se lighteri on käynnissä sun backpocketissa. Ota se sticky käteen ja right klikkaa tai paina F. Ja sit se pitää... Joo, noin. F? No niin, nyt mä pössyttelen tänne näin. Joo, kävele pikkasen ees taas ja sitten tuota, heitä se maahan, jos on vaiheessa seisä sitten suorittaa. Toimiks tää smudge stick temppuilu? Is it working? Saatiin tässä. Saatiin se. Tää se on 9. Nice. 9. Heitä maahan, let's get out of here. Get out of here. Juu. Alright, let's call it a day. Joo. Elikkä Ghost Orbit viikko. Mistä me tiedät, että ne on Ghost Orbit? Arvomalla. Koska sen ei pitäisi olla... Siinä on kaksi vaihtoehtoa ja sen ei pitäisi olla se toinen. Simple logic. Okay, lähdetään sitä. Nice. Se meni nappi. Se meni aika hyvin nappi. Well done team! GG over easy. Subscribe the channel. Like the video. Classic. nothing else. Bye.